Kuinka voittaa hammaslääkäripelko 1 minuutissa? Hammaslääkäripelko, valkotakkisyndrooma, heitetään se tässä vaiheessa kokonaan pois. 1. Valitse sinulle sopiva hammaslääkäri. No, miten se tapahtuu? Katso suositukset esimerkiksi netistä, kysy kollegoilta, tuttavilta. 3. Mieti, onko tämä sinulle sopiva hammaslääkäri. Miltä sinusta tuntuisi käydä hänen luonaan. 4. Varaa tutustumiskäynti. Varauksen yhteydessä kerro, että pelkäät, ja myös kun saavut vastaanotolle, kerro meille, että sinulla on hammaslääkäripelkoa, jolloin osaamme ottaa sen vielä entistäkin paremmin huomioon. Tässä 5 syytä, kuinka voitat hammaslääkärin.